Tampereelle. To tell the story of how great love can be. Junassa on hauska matkustaa. Junassa on hauska matkustaa. Pikajunan verraton on ajoneuvo ehdoton, turvallinen, nopea ja nykyaikainen. Ikkunassa maisema, koko ajan vaihtuva, alla istuin mukava tai petipehmoinen. Junassa on hauska matkustaa. Junassa on hauska matkustaa. Junamatkan aikana voi vaikka juoda kahvia, lueskella, leikkiä tai muuta harrastaa. Turha kiire häipyy pois, ei mukavammin ajaa pois. Maisemat kun jäävättää, on hauska matkustaa. Junassa on hauska matkustaa. Junassa on hauska matkustaa. Junassa on hauska matkustaa. Novotcherkaskin sähkövetulitehdas sijaitsee laajojen Donin arojen keskellä Pohjois-Kaukaasiassa. Täällä kootaan ensimmäiset 37 Suomen valtion rautateiden tilaamaa sähköveturia. Tämä sähköveturitehdas on monipuolinen teollisuuslaitos, jossa sähkövetureiden tulevia osia valmistetaan tehtaan omissa valimoissa, takomoissa, hitsaamoissa sekä koneistus-, sähkökone- ja sähkökojeosastoissa. Valmistuttuaan veturit koestetaan koekentillä ja koeajoradalla. Oma kokoonpano-osastonsa tehtaalla on Suomeen toimitettavilla SR1-sähkövetureilla. Ne valmistetaan Suomen valtion rautateiden tilauksen ja erittelyn mukaisesti. Veturin prototyyppi valmistettiin tehtaalla ja koestettiin 1,5 vuoden ajan sekä tehtaalla että Neuvostoliiton rautateillä. Valmistumisensa jälkeen SR1 koeajetaan ja tarkastetaan, sen jälkeen ne ovat valmiit hinattaviksi tulevaan kotimaahan. Sähköveturityyppi SR1 on yleiskäyttöveturi. Sen vetomoottoreiden teho 4500 hevosvoimaa saa aikaan suuren vetokyvyn tavaraliikenteessä ja huomattavan nopeuden matkustajaliikenteessä. Pitkälle viety automatisointi on merkittävä turvallisuustekijä. Ohjaukseen kuuluvat tasasuuntaa ja laitteistot ovat suomalaista valmistetta, Suomessa suunniteltuja ja valmistettuja. Täältä ne toimitetaan veturitehtaalle ja asennetaan siellä paikoilleen.
Niin ovat veturit valmiit vietäviksi sähköradalle saamaan ensimmäisen tuntuman suomalaiseen sähköön. Pusi, nähdään kohta. Oota, mulle tulee just toinen puhelu. Moi! Ai niin, se Lahti. En mä kyllä tunnissa sinne mitenkään. Lennoino Lahteen lähtee raiteelta 9. Matka-aika 48 minuuttia. Kuule, läppärin akku on ihan lopussa, enkä mä ole selannut päivän lehtiä, mä en tiedä Liikematkustusluokassa muun muassa PC-pistokkeet ja päivän lehdet. Nyt on niin nälkä, että mä en pysty mitenkään venemään. Saatavilla myös aamiainen. Okei, mä lähden tulee. Nyt businessluokassa entistä paremmat palvelut. vr.fi. Everyone, calm down, still! I molli che ipertermasi tu planeti mas catastrofo! Il diluvio universale! La fine del mondo! But why you look so good? What is your secret? No, treeniä. Just train. Very good idea. Train! Very good idea. Mitäs se kauan menee? Mä säästän ihan mukavasti, kun mä teen tän nyt. Kudilla on se, mikä se nyt on? Ennakkotapaus. Eikö ennakko? Ennakkosuosikki. Ei. Ennakkonäytös. Ei. Asenne, Ei. luulo, Ei. ennakkovero. Ei. Ennakkoaavistus. Ei, se on ihan kielen päällä. Joku ennakkomaku. Mikä? Osta liput ennakkoon ja säästä. vr.fi.